Joo, eli ich glaube, lieben Herr, hilf mein Unglauben, voidaan ottaa pahin motetista alkuun. Eli minä uskon Herrani, auta minua epäuskossani. Se, että kun mietitään, että polarisoituuko matematiikka, niin oleellisempaa on ehkä myös miettiä, että onko se polarisoituminen väärin. Että joku lähtee matikassa paremmaksi, joku lähtee siinä huonommaksi. Tai no ei huonommaksi, mutta se, että mikä on se meidän niin kuin polarisaation aste. Ja onko sitä oikeastaan olossa. Ja minulla niin kuin ainoastaan siinä on yksi ehdoton vastaus, ja se on ehkä. Mutta sitä kun mietitään, että miten tämä liittyy mihinkään. Tämä on tullut oppilaalta tämä kysymys mulla. Se, että kun ei tunnu niin kuin saavan mitään kosketuspintaa siihen, mitä tehdään, niin sitten lähtökohtana on se, että niin kuin minkä takia mun pitäisi matematiikkaa edes osatakaan. Ja se, että arvotetaanko me nämä meidän opiskelijoiden valinnat automaattisesti johonkin tiettyyn osaamisen tasoon. Että mulle tulee ammattikouluun, ammattikouluopiskelijoita, no, nehän nyt on. Ja sitten taas lukioon mennessä, että otat pitkän matikan, okei, nyt susta tulee meidän yberkuru siihen, että sä osaat kaiken. No, tietyllä tavalla se ohjaa siihen. Tietyllä tavalla se edesauttaa, että sä osaat matematiikkaa paremmin. Ja ne erot, kun meillä on näkyvissä, niin mitä on. Mutta se, että me halutaan lapsista rautaisia ammattilaisia, mutta meidän pitäisi saada ne kaikkien perustaidot kuntoon, jotta niitä rautaisia ammattilaisia voitaisiin saada aikaiseksi. Jos sulle ei ole perustaidot kunnossa, niin tulee aikamoinen hävikki työmailla. Mä en ainakaan ehkä ottaisi töihin niin tavaraa, jos kotona pitäisi jotain remppaa teettää, niin semmoista, joka niin kuin sanotaan, no kyllä toi 1000 metriä lautaa riittää tuohon, jos 20 metriä riittää. Siinä vaiheessa tulee aika kalliit laskut ja saa keksiä, mihin sen terassilaudan laittaa. Tässä niin kuin lähdetään niin kuin siihen, että kun mietitään näiden ammattikoulun taustalta siihen, että osaamisen tasot vertautuvat lyhyen matikkaan. Tämä on tietenkin hyvin positiivinen kuva siihen nähden, että vielä nuo kaikkein kovimmat, niin nehän on tuolla ihan pitkän matikan tasolla. Ja se osajoukko on vielä sellainen, joka on ihan puhtaasti ammattikoulua opiskelevia, eivät kaksoistutkintolaisia, suurimmalta osin. Mutta sitten, tämä kuva ei kerro meille sitä, että noi kaikki, jotka on tyydyttävässä tai tyydyttävän alle, heitä on semmoiset 80% koko aineistosta ammattikoulun puolella. Mutta se, että jos me pysytään niissä meidän kriteereissä, me ollaan ihan ok tilanteessa, eikä mitään polarisaatiota sillä tavalla ole. Me ollaan suhtot halutulla tasolla. Mutta se, että valtaosa vaan ei pääse noihin kriteereihin. Ja sitten tuleekin se, että vaaditaanko me riittävästi. Se, että kun katsotaan tätä tilannetta, että te näette tuossa vasemmalla puolella tämä lopputilanteen toisen asteen lopussa ja sitten oikealla puolella, mitä on niin kuin ysiluokan mittauksessa ollut tilanne. Niin käppyrät näyttää ammattikoulupuolella aika lailla samanlaiselta. Aika kivat, pikkasen ollaan niin kuin saatu noita yläkastia nousemaan sieltä. Mutta lukiopuolella meidän käppyrä on noussutkin jo osaamisessa huomattavan paljon. Ja sanoin, että toki luonnollista näin, koska se, että lukiossa vaaditaan sillä tavalla enemmän, että sulla on myös matemaattista opetusta ja sen kontrollia siitä, miten se arvioidaan, on olemassa jonkun verran enemmän. Ammattikoulupuolella ollaan aika lailla niin kuin vapaalla kentällä siinä mielessä, että niin kuin opettajalla on isot mahdollisuudet vaatia eri tavalla. Sinä voit pitää kokeita. No, valtaosa opiskelijoista on kyllä sellaisia, joilla on kokeessa tällainen epäonnistumisen pelko, jonka jälkeen kokeet epäonnistuu. Ja sitten monilla on hoiksipolut ja muut takana. Mutta se, että jos me vaatisimme enemmän lukiossa sitä, että matematiikka pitäisi kirjoittaa edes perustaitokokeen, nostaisiko se meidän matemaattista sitä panostusta lukiolaisista niitä, jotka eivät kirjoita matematiikkaa? Ja se, että mietitään, että valitsetko sinä matriksenkin sinisen vai punaisen pillerin? Lähetkö ammattikouluun vai lähetkö lukioon? Kun katsotaan erilaisia osa-alueita, että miten menestyminen näkyy, niin joka osa-alueella ammattikoululaisten menestyminen on heikointa. Sitten tulee ne, jotka eivät kirjoita matematiikkaa. Sen jälkeen lyhyen matematiikkalaiset ja pitkän matematiikkalaiset. Järjestys on koko ajan sama osa-alueesta riippumatta. Ei tapahdu muutoksia.
Ja sitten on kysymys siitä, että jos niin kuin miettii, että lapsen pitäisi pärjätä jossain toisen asteen tai peruskoulun jälkeen, niin kyllä tämä antaa aika vahva indikaatio siihen, että niin kuin lapsi laitetaan sinne lukioon. Tai itket, niitäkin vaihtoehtoja valitettavasti on. Kun taas niin kuin ammatillisen puolen tarjonta siihen, mitä sä voit matemaattisesti tarjota. 100 tunnista opetusta 50 tuntiin viimeinen muutos ei varmastikaan lisää sitä meidän mahdollisuutta antaa tukea. Se, että ajaako sitten menestyminen valintaan, sitä on vaikea sanoa niin kuin suoraan. Mutta kyllä sillä näyttää olevan, että joka asteella me olemme heikompia, niin kuin aina tämän meidän osaamisemme mukaan. Ja toinen aste vaan hajottaa tämän meidän eron, paitsi niiden osalta, jotka on niin kuin, eivät kirjoita tai jäävät ammatilliseen koulutukseen. Se on niin kuin se, mitä me huomataan, että siellä ero pysyy saman luontaisena, mitä on ollut, mutta sitten lyhyt matikka jo petraa taitoja, pitkä matikka huomattavasti. Sukupuolella on luonnollinen vaikutus, kun ajatellaan sitä, että tämä tieto nyt on ollut, että niin kuin tytöt menestyvät matikassa heikommin. Sinänsä jos me ajatellaan sitä siihen, että suhteutetaan siihen, että jos emme muuta suuntaa, päädymme sinne, minne olemme menossa, niin me nähdään tästä, että itse asiassa hyvin menestyvien joukossa se ero on ollut koko ajan, eikä se oikeastaan mihinkään muutu koko kouluuran aikana. Mutta se, että huomioitavaa on siihen, että kun näitä valintoja katsotaan ja määriä katsotaan, niin mitä enemmän on valintaa, sitä vähemmän siellä on tyttöjä valinneena. Eli sitten taas tämä kertaantuu toiseen suuntaan. Se, että suurin erotteleva tekijä tuntuu kuitenkin olevan vain tämä yläkoulu. Siinä on tullut erot. Ja sitten pikkasen sen jälkeen erot kasvaa tai kaventuu. Mielenkiintoinen on nuo, jotka eivät ole kirjoittaneet lukiosta alle 7 kurssia, kun niiden kohdalla käytännössä tytöt on olleet jo 6-luokalla pikkasen parempia. Mutta sitten on pojat niin ruvenneet nousemaan ja sen jälkeen lopussa ollaan kuitenkin suhteellisesti samalla tasolla, ei ole mitään tilastollisesti merkittävää eroa. Se, että kieli teettää erilaisen polun samaan pisteeseen, on myös näitä mielenkiintoisia huomioita. Se, että käytännössä kaikki toteuttaa tämän käyrän siitä, että ruotsinkielisten nimenomaan kielellä on merkitys siihen, että päädytään samaan pisteeseen, jos kieli on suomi tai ruotsi. Ja siinä vaiheessa me päädytään kuitenkin lopussa samaan pisteeseen, samaan osaamisen tasoon. Tässä mittauksessa ruotsinkieliset jopa pikkasen parempia, mutta ei mitenkään ihmeistä. Voidaan sanoa, että ihan täsmälleen sama osaaminen. Eli siltä osin meidän ei tarvitse olla huolissaan meidän tekemisistä. Mutta se, että onko sitten jotain semmoista, mikä meidän koulusysteemissä tekee tämän. Onko se niin, että suomen kielisillä panostetaan tiettyihin asioihin pikkasen enemmän alussa, saavutetaan se koulutussysteemin niin sanottu maksimi, ja sen jälkeen sitten ruotsinkieliset ottaa sen sitten tasaisesti kiinni koulusysteemin aikana. Onko tässä meidän osaamisen maksimi, sitä en tiedä, mutta jotain muutettavaa periaatteessa voisi ehkä olla. Ja alueellisesti osaaminen hajaantuu. Käytännössä mietitään sitä, elämmekö me rankin yhteiskunnassa. Kaikki odottaa joka yliopistokirjoituksen jälkeen, että missä se meidän lukio oli. Savukosken lukio oli 3. Onko tosi Savukoskelta? Se oli kyllä ylpeyden aihe, mutta ei voi ottaa siihen, että jos lukion koko on kokonaisuudessaan 27 opiskelijaa, niin se ei voi vertautua Ressun lukioon. Mutta se, että niin lähdetään siitä, että elämme ränkin yhteiskunnassa. Tässä eräänlainen ränki. Laitetaan vaakaan ammatillisen koulutuksen aineiston mukaan osaamisen taso maakunnittain ja pystysuuntaan järjestyksessä lukion osaamisen taso. Eikä kai ole muuta toivoa kuin ostaa palaa Kainuuta. Siellä on tosi hyvät tulokset. Toki otos on aika pieni, koska ympyrän koosta voimme nähdä sen, että otoskoko ei ole nyt mikään maailman suuri. Mutta tästä voidaan päätellä, että idässä Kymenlaakso, pohjoissa Kainuu. Ruvetaan miettimään, että mikä tässä on, että sitten nämä ajautuu näin. Nämä on jotain alueellista juttua, joka selittää tämän, mutta se, että mikä se alueellinen juttu on, niin ei tietenkään tämmöisellä arviointimittauksella saada täysin selviä. No, tässä on yksi malli niin kuin miettiä se, että miten meillä menee. Ja se, että kun mietitään sitten näiden meidän vanhempien vaikutusta, niin sama polku on askelten käytännössä. Koska jos sulla kumpikaan vanhempi ei ole ylioppilas, sinun tulostaso on heikompi kuin
kuin niillä, joilla molemmat vanhemmat ovat ylioppilaita. Se ero säilyy ammatillisella puolella ja se ero on sama tuolla lukiopuolella. Ja järjestys säilyy siitä huolimatta. Sinä hyödyt ja olet parempi kyllä samassa suhteessa, mutta sä et ole niin. Se, että suunta on kuitenkin oikea, että lukio tekee jotain heille, parantaa juttuja. Ammatillinen koulutus pitää sen tason, minkä sinä olet sinne suunnilleen päästessä saavuttanut. Ja mietittävää mulle tuli tässä, että mä mietin näitä kysymyksiä sitten, että mitä heräsi tästä niin koko prosessissa, mitä on ollut mukana. Että kuinka me voitaisiin tehdä tärkeästä luonnollinen, eli miten me saataisiin matematiikasta luonnollinen osa. Toinen, onko koulusysteemillä maksimit? Voidaanko koulu-uralle tehdä yksilölliset polut, jotka on tällä hetkellä ammattipuolella todella isossa huudossa? Siellä halutaan kaikille tehdä yksilölliset polut. Perustaidot kuntoa esimerkiksi. Ammatillisessa muutetaan koko ajan koulutussysteemiä sen aikaa, mitä mä oon siellä 6 vuotta nyt ollut opettamassa. Ja lukiosta tulee aina koko ajan jotenkin vähän sillä tavalla opojen muiden kautta, että lukio nyt ei muutu koskaan. Ja se, että mietitään, saataisiko me tehtyä matikasta seksikästä jälleen, jos se nyt on sitä koskaan ollutkaan. Gute Nacht, Obesen.